Moro, mä oon Kuosa Iiro ja mä oon Joensuun Mailan Superbisis pelaaja. Opiskelen Itä-Suomen yliopistossa matematiikan aineenopettajaksi ja luokan opettajaksi. Oon opiskellut jo jonkun toviin, mutta mikäs tässä, kun täällä on niin mukava. Ensisijaisesti tulin Joensuuhun opiskelemaan. En tiennyt silloin kaupungista paljonkaan, koska olin käynyt vain muutaman kerran. Jomaan menin pelaamaan sitten muutaman opiskeluvuoden jälkeen, koska koin, että se on helpoin tapa yhdistää opiskelu ja urheilu. Itä-Suomen yliopisto tarjoaa yhden maamme kattavimmista koulutusmahdollisuuksista. Erityisesti opettajan koulutusohjelma on todella monipuolinen ja sivuaineitakin riittää. Muutaman ensimmäisen opiskeluvuoden ajan pelasin pesäpalloa Hyvinkäällä ja silloin koin, että Joensuun urheiluakatemian tarjoamat harjoittelumahdollisuudet olivat hyvä tapa yhdistää urheileminen ja opiskelu. Joensuussa urheilumahdollisuudet ovat loistavat. Kaikki urheilupaikat löytyvät yliopiston kupeesta, läheltä keskustaa ja joka paikkaan on lyhyt matka. Itse en ole kokenut hirveästi haasteita opiskelu- ja urheilun yhdistämisessä, sillä yliopiston tarjoamat pitkät kesälomat toimivat erittäin hyvin kesälajin harrastajille. Itä-Suomen yliopistossa on yli 15 000 opiskelijaa ja meidänkin joukkueesta niitä löytyy tällä hetkellä 5 kappaletta.